Oikein hyvää huomenta kaikille ja lämpimästi tervetuloa tänne Porvooseen kulttuuritalo Grandiin. Ja myöskin lämpimästi tervetuloa kaikille teille, jotka olette siellä ruudun toisella puolella etäyhteyksissä. Ainakin kuulin aamulla, että siellä pitäisi olla Hangon väki siellä kuuntelemassa kotikatsomoissa tätä tämän päivän ohjelmaa. Mun nimi on Monika Blomqvist-Åkermark ja toimin sosiaalialan osaamiskeskus Versossa suunnittelijana. Ja tämä päivä, mitä meillä on tänään täällä, on Uudenmaan ensimmäinen yhteinen ja kaksikielinen lastensuojelun yhteiskehittämispäivä. Vastaamalaisia päiviä on pidetty jo muutama tämän vuoden puolella Suomen maassa. Mun laskujeni mukaan tämä olisi 8. yhteiskehittämispäivä ja vielä joulukuussa on tulossa yksi tällainen päivä Pohjois-Pohjanmaalle ja Lappiin, ja ensi keväänä on ainakin 3 yhteiskehittämispäivää tulossa. Nämä yhteiskehittämispäivät liittyvät LAPEen, eli lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmaan. Ja tämä päivä, mitä meillä on täällä tänään, niin se on suunniteltu ja rakennettu yhteistyössä muiden Uudenmaan sosiaalialan osaamiskeskusten, THL, LAPE Uusimaa-hankkeen sekä alueellisten toimijoiden kanssa. Erityisesti meillä on ollut yhteistyökumppanina myöskin Laurea ja sosionomiopiskelijat, jotka tänään ovat meille apujoukkoina ja apukäsinä monessa tehtävässä. Kiitos jo heille siitä. Tämän päivän ohjelma näkyy tuolla ruudulla ja käyn ihan vaan niin kuin päällisin puolin sitä läpi. Aamupäivän aikana on puheenvuoroja pääsääntöisesti ja jokaisen puheenvuoron jälkeen olisi hyvä jättää pieni hetki kyselyihin, kysymyksiin, keskusteluihin. Me luultiin, että olisi voinut kiikuttaa mikrofonia tässä salissa, mutta valitettavasti se ei ole mahdollista, koska ne ovat verkossa, tai siis ne on kiinni. Ja ei muuten, mutta se, että siellä etäyhteyksien päässä myöskin kuulisivat kysymykset, niin katsotaan, jos tulisitte sitten tänne eteen ja sitten sillä tavalla kaikki kuulevat. Lounan jälkeen on vielä yksi puheenvuoro, jonka jälkeen on minun ja Niinan lyhyt työpajojen ohjeistuspuheenvuoro, jonka jälkeen alkaa varsinainen työskentely sitten. Meillä on kahvitauko samassa paikassa, missä oli äsken aamukahvi, ja kahvitauon jälkeen on sitten työryhmien purku ja yhteinen keskustelu ja yhteenveto ennen päivän päätöstä. Ja ennen kuin annan puheenvuoron Niinalle, olisin vielä tästä lounasta sanonut muutaman sanan. Sehän on omakustenteinen, ja kun meitä on aika moni täällä, yli 100 ilmoittautunutta, niin olen varoittanut muutamaa lounasravintolaa ennakkoon. Yksi niistä on Seurahovi, joka on tämän torin toisella puolella, missä on noutopöytä lounas. Sitten on samalla puolella katua, mikä tämä kulttuuritalo Grand on huputettuna, Café Cabriol. Siellä on myöskin noutopöytä lounas, ja sitten tässä samassa talossa rakennuksessa on Rafaels. Nyt Myyjer ja uudet överti Niina, varsågod. Hej allihopa och hjärtligt välkomna hit till Borgå idag på samutvecklingsdag också från min och FSKCs sida. Jag är Nina Östman och jag fungerar som LAPE-projektarbetare i Nylands LAPE-projekt och också i huvudstadsregionens LAPE-projekt för FSKCs räkning. LAPE-förändringsarbete och LAPE-utvecklingsarbete erbjuder ganska många utmaningar, tror jag att de flesta av oss kan hålla med om. Men det erbjuder också ganska många möjligheter. Och det är framförallt ett viktigt arbete. Och speciellt därför är det jätteroligt att se att så många har tagit sig tiden att komma hit idag och vara en del av det här utvecklingsarbetet. Och jag tror och hoppas att vi för en liten bit av det här arbetet en bit på vägen idag.
Det här som Monica sa, den här dagen är tvåspråkig. Jag kommer tala svenska idag, men jag vill också uppmana de som sitter i publiken att om man vill fråga eller kommentera så får man jättegärna göra det på också svenska. Vi hjälps åt med översättningen om det så behövs sen. Jag hoppas att ni alla ska få en riktigt inspirerande och givande dag, och jag hoppas att ni får någonting att ta med er hem sen efter den här dagen att fundera vidare på i de arbetssammanhang som ni finns i till vardags. Sen är nu två korta praktiska saker. För dem som... Monica, är den här? Ja, vad är den här? Vi har lite sån samarbete här nu, så söker vi hitta de här. Jag skulle säga, jag hade den ju nog här. Ja, för dem som... Ska vi visa den så här, ja, att man ser den? Yes. Twittra gärna från det här tillfället. Diskutera gärna på Twitter. Men kom då i så fall ihåg att använda de här hashtagsen, så hittar ni varandra i den där diskussionen där. Hashtag lappemot oss och hashtag lappeförändring. Det går också bra att använda hashtag karkihanke och hashtag spetsprojekt. Här i huset finns wifi för de som behöver. Lösenord och inloggningsuppgifter finns utmärkt åtminstone här vid den här ingången. Och sen lite runt om i lokalen hittar ni på väggen. Från husets sida så ska jag framföra det att om alla över 110 personer som är här idag använder det här nätet samtidigt, kan det hända att det blir lite överbelastat. Så att med den påminnelsen, men använd gärna. Var det någonting ännu, Monica, som vi måste komma ihåg? Ei muuta, mutta tässä olisi vielä kyllä paikkoja täällä eturivissä myöskin, että täällä on varmasti 6-7 paikkaa, että tulkaa vaan etumaiselle paikalle. Joo, så med de här orden så hjärtligt välkomna, och så ska jag be upp våra första talare hit idag. Vi har Maike Arola, projektchef på Lappe Nyland, och projektkoordinator Marit Lindman som ska komma hit fram och berätta lite för oss hur den här samutvecklingsdagen hänger ihop med Lappe utvecklingsarbete. Tervetuloa, Maike ja Marit.